Moi, se on minä taas täällä Expert Gamer 1234513 ja tos hyppii negatiivinen tuhmatohtori. Tuhmat tohtorit siis. Ja mä oon Expert Gamer Y241, repikää siitä. Mitä hemmettiä sä teet? En mä nyt mitään paitaa pois ota. Ja tietenkin ilman laseja. Ilman laseja. Mulla ei oo lase, mut tolla on. Mitä? Toisaalta tulee. Okei. Mutta nyt sun vuoro tehdä niitä sun V-log-hyppyis. Ja mä haluan muuten tarkistaa, että mä en näytä tyhmältä tässä. Koska, Et sä näytä, sä näytät just siistiltä. koska kesällä ei tarvita paitaa. Ei siinä näy. Oliks toi sun V-log-hyppys? Ei. Mä en nyt oikeesti hypännyt. Nyt se hyppäs. No niin, kuvaapa mun V-log-hyppyä. Okei. Selvä. No niin. Mulla on 2. Toinen on tää ja toinen on tää. No niin, annapa tänne. No mä näytän vielä. Jouta. Oppaa kirsta. Noin, nyt mä vedin sen tosi. Kato tää vielä. Oliks epic? Ihan. Ja nyt se on moro!